mun mielestä kaikki äänet, kaikki saa laulaa ja kaikilla on potentiaalia myös siihen, että si sitä unelmaa en halua ainakaan keltää olla torppaamassa. Kertojen äänessä sukellamme tarinoiden nurjalle puolelle. Minä olen Nessi Ja minä olen Jukka A. Tervetuloa tämän kertaisen kertojen ääni podcastin pariin. Niin, ja nimenomaan kertojen ääni podcastin pariin. Jälleen kerran mielenkiintoinen jakso, ehkä yksi omista favoriteistä, mikä on aika paljon sanottu näin nauhoituksen alku. Vieraana meillä laulaja, muusikko, laulunopettaja Mari Anneli Sarkkinen. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Tämä loi ehkä paineita tämä sun alustus tähän mulle. Ei, tästä, tulee, tästä tulee hyvä jakso. Ja tänään aiheena on, mitä laulaminen oikeastaan on. Mitä laulaminen oikeastaan on? Oletteko koskaan miettineet sitä? No, jos ette, niin tänään sitä mietitään. Haluaisitko Mari lyhyesti esitellä itsesi? No joo, mä oon Sarkkisen Mari Anneli, laulaja, lauluopettaja ja muusikko Oulusta kotoisin opiskellut laulamista konsan puolella ja vähän tuolla Jyväskylän ammattikorkeassa ja sitten vielä tässä musiikkikasvatuksella Oulussa. Teen päätoimisesti lauluopetehommia, eli on tuolla Madet ja musiikkilukijalla töissä ja sitten vielä Ouluopistolla ja sitten vielä nyt valmistun tuolta Complete Vocal Instituutista Kööpenhaminasta tässä kesäkuussa. Joo mennään sinne Complete Vocalin puolelle vielä tässä jakson mitta. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Se, minkä takia me haluttiin puhua laulamisesta ja äänestä, niin on se, siinä on monta syytä. Ja yksi niistä syistä on se, että mulla on traumoja tuota ala-asteelta, laulutunneet. Ja m, lainaan nyt sanasta sanaan opettaja. Sen jälkeen, kun olin sielukkaasti tulkenut Beatlesin Yesterday, niin hän sanoi minulle, Jukka, että ei sulla kyllä ole kummonen ääni, mutta hyvin sä tulkitsit. Ja se on, musta tuntuu, että se on jotenkin ohjannut mun elämää. Enemmän kuin mitä hän opettaja ehkä arvasikaan. Mm. Ja mulla on hyvin vastaavanlainen kokemus. Tämmöinen laulukokeen jälkeinen kommentti, että et sä kyllä osaa laulaa. Ja sen jälkeen mä en juuri ole laulanutkaan. Niin, eli nyt se oikeastaan tuli tämmöiseksi syntisäkiksi tänne meille. Kiitos. Että kuinka monen unelmat olet omasta mielestäsi tuhannut? Oletko minun lasken äkkiä tästä silleen? No ei vain. Siis mulla oikeastaan itsellä ihan samanlaisia kokemuksia laulukokeesta. Muista oli yläasteella, olin laulukokoetta tekemässä ja halusin laulaa sitten iso isän Olki-hatun. Ja Opettaja ei tiennyt tätä piisiä ja opettaja kuitenkin säästiä. Ei tiennyt tätä piisiä niin hyvin, että halusi sitten, että laulan siinä House of the Rising Sunin, jota minä en sitä taas tiennyt. Ja tämän perusteella, kun jotenkin taaplasin sen piisin, niin sain siitä itsekin kyllä seiskan. Mutta siitä huolimatta olen nyt tässä ja teen tätä laulamista ihan ammatikseni. Mm. Mutta itse en kyllä myönnä, että, että olisin niitä unelmia kyllä hirveästi päinvastoin oikeastaan. Mun mielestä kaikki äänet, kaikki saa laulaa ja kaikilla on potentiaalia myös siihen, että sitä unelmaa en halua ainakaan keltään olla torppaamassa. Eli kaikki, joiden unelmat Marianneli anneli on murskannut, niin nyt sitten vihaista palautetta. Niin ja myös positiivista palautetta. Jos on nostettu sinne kohti taivaita, niin mieluusti positiivista palautetta saa Ja Mun täytyy vähän korjata tätä. Oon mä laulannut sen jälkeen. No hyvä. Mutta mä en laulan yläastalla yhtään. terveiset vaan Sebastianille, musiikin opettajalle, että liikuttelin vain huuliani koko yläasteen ajan. Mutta sitten päädyin kuitenkin musiikkilukion. Madettojalle. Kuinka ollakaan. Ja siellä vähän opetettiin sitten, että miten sitä laulamista tehdään. Aivan mahtava. Mm. No, no, täytyy kertoa taustatarina tälle jaksolle. Me Essin kanssa tuossa männä viikolla ja ehkä laitetaan niitä pätkiä myös tämän jakson lomaan sitten. Nauhoitettiin, kun me itse laulettiin mikki. Ja sehän on, muistan äitini tarina siitä, että miten hän lapsena ajatteli, että hän osaa laulaa. Ja sitten se mankalla nauhoitti sitä omaa laulamista ja tuli siihen tuloksi, että ei hän osaa laulaa. Ja, ja se oman äänen kuuleminen voi olla aika Mä oon brutaani. kuullut tämän tarinan monesti, ja se biisi oli Varrella virran. Mm, joo, ja musta tuntuu, että minusta se samaa, että me ollaan aika hyviä tulkitsijoita, mutta se ääni ei välttämättä ole, ole se meidän vahva osa. Me nauhoitettiin meidän omaa laulamista, ja, ja, ja se kuulosti aika pahalta. Ja, ja sitten mä alkoin siinä käymään melkein tämmöistä filosofista keskustelua siitä, että lähinnä itseni kanssa, että mitä laulaminen on, mitä lauletaan. Ja mä, mä kerron tästä, että mitä mä ajattelin tässä. Eli jos on, on kitar, on hyvä maallikon näkemys tähän laulamiseen. Meillä on kitar, ja sillä soitetaan jotakin sointoja. Brim, brum, brim. Ja sitten lauletaan jotakin sanoja. Niin mistä me tiedetään, että mitä me lauletaan? Eli, no mennään vielä mennä. hiukan syvemmälle. Me laulettiin "Ledit beat, ja sitten me kaivettiin siihen ne soinut, kitaran soinut, ja sitten me kaivettiin joku nuotti, mikä se nimi on. Ihan tämmöinen pianomelodia. Hmm. Ja, ja et, niin, että miten minä tiedän laulajana, että mitä minä laulan? Ja oliko tuo kysymys? Joo, se, se oli hieman kysymys. Okei, okay, no niin, vielä, vielä syvemmälle. Minä tiedän, että nyt siinä on soinut CD ja jotakin jotakin. Ja sitten mä voin laulaa siihen vaikka, nyt, jos te, te lapsia kuunteli, niin sulkekaa korvan. Minä voin laulaa la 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 la. Laula, la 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 la. Tai mä voin laulaa la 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 mä laulaa mitä vaan? Vai onko olemassa jotakin juttu, mitä mä laulan? Pitääkö mun osua jonkin nuottiin? Mistä mä en tiedä, mitä ne nuotit ovat? Hmm, kyllä tämä on tosi kyllä nyt filosofinen ja syvälle menevä kysymys, mutta tietenkin se riippuu siitä, että jos sulla on joku esikuva, mitä sä oot laulamassa, ja sä tiedät, että se kappale menee näin, niin sit sä toistat sen samalla lailla, apaut, miten, miten sä oot ajatellut, että se menee se laulu. Mutta sittenhän sä voit kyllä luoda myös ihan uutta. Okei, okay. eli joo, no niin, nyt. Eli ei välttämättä ole vain yhtä oikeata tapaa laulaa joku tietty laulu. Tulkitsinko oikein? Kyllä, periaatteessa. Mä sanoisin niin, että jos se tuntuu sun itsestä hyvältä tuottaa se ääni ja se tuottaa sulle jonkinlaista ehkä itselle semmoista iloa, niin eihän se sitten kovin väärin ainakaan voi mennä. Okei, eli tämmöinen niinku aika lähestyminen laulamiseen. Mm -hmm. no, no entä sitten, jos kuvitellaan, että tö pöydän toisella puolella on levyyhtiö Moguli, suurin pahan ruumiilistuma sitten, en tiedä, jonkun diktaattorin jälkeen, niin millä hän arvioi sitä, että osaako joku laulaa? No hänellä on sitten varmaan semmoinen aika markkina-arvoihin perustuva näkemys siitä, että mikä on se sen hetken kiinnostava soundi, mikä myy. Minkälaista asioista soundi koostuu? No sehän koostuu sitten taas, niin kun jos me aletaan ihan mennä sitten taas niin fysiologiseen puoleen, hmm. niin Toki se koostuu siitä, että minkälaiset, minkä kokoiset meidän äänihuulet on ja millä lailla me laitetaan ne värähtelemään, missä mallissa meidän ääntöväylä on. Ja kaikista tämmöisistä asioista, että miten me tehdään ihan fysiologisia ää, niin kuin, ä, tapahtumia tuolla meidän kropassa. Voiko laulaa oikein, mutta olla silti huono lauluääni? Haa, tuota... No sanoisin, että taas menisin siihen, että jos, jos siitä henkilöstä, joka laulaa väärin ja, ja tuota, hänestä kuitenkin tuntuu hyvältä tuottaa se ääni, niin silloin taas mennään ihan oikein. Niin kuin, että sinänsä kaikki on hyvin. Vastasinkohan mä sun kysymykseen? Tämä on tämmöinen hyvin poli, poliittisesti korrekti laulun opetteen, kannustavan laulun opettajan kommentti minun mielestä. Se on hyvä. Ei nyt murskata ketään. Ää, jos se tuntuu hyvältä, niin anna mennä vaan terveisiä vaan sinne äitille. Laula vaan sitä varrella virran, vieläkin. Ää, no, no, mennä. Mä, mä en voi päästä irti sitä ledid Beast, koska no, kuvitellaan näin. Kuvitellaan tilanne, jossa on lauleja, jolle annetaan joku biisi, jota se ei ole välttämättä koskaan ennen nähnyt, vaikka. Ja sillä sanotaan, että tässä on sulle sanat, Laula tämä laulu. Niin, niin, ja sitten siinä voi olla vaikka eri elementtejä. Sillä voi olla vaikka joku nauhoitus siitä laulun laulamisesta. Niin Miten laulaja tietää tai ajattelee tai kokeilee, että miten se sitä voisi laulaa? No, ensiksi täytyy jotenkin sekata, että mikä se melodia siellä on. Aha, mikä on melodian määritelmä? No, melodia on nyt periaatteessa se, että kun sulla on se nuottiviivasto, minne on ripoteltu niitä erinäköisiä pympylöitä sinne nuottiviivastolle, niin se on se melodia. Ahaa, eli on olemassa joku... Mitä ne siellä taustalla olevat itut sitten on? Sointuja. Okei, okay, eli on sointuja ja sitten on melodia. Ja sointuja tekee ehkä jotkut soittimet. Kyllä, esimerkiksi toki se voi tehdä äänelläkin, eli jos meillä on vain useampi laulaja ja lauleista koostetaan niitä, niitä sointuja sinne, mutta Yleensä ottaen, jos me ajatellaan, että musiikkia, niin sitten siellä on joku sointusoitin. Aha. Musta tuntuu, että mä on jonkun ala tai yläasten musiikkitunni ollut pois, jossa näitä käsiteltiin. Koska nämä ei ole minulle ainakaan täysin selkeitä asioita. Hmm. Eli taustalla on sointuja, päällä on melodia. Ja melodiaa lauletaan tai voidaan laulaa. Kyllä. Ja, ja sitten jos on vaikka jotakin, yleensä lauletaan varmaan jotakin sanoja, laulun lyriikoita, niin... Lauletaanko niitä lyriikoita sen melodian mukaan, näin yleisesti ottaen? No yleisesti ottaen kyllä. Okei. Okay. No niin, minusta tuntuu, että meillä alkaa olla palikoita, mistä me lähdetään tätä laulamista. Tai nimenomaan tätä kysymystä, että mitä laulaminen oikeastaan on. on. On soinut, on melodia. Ja sitten ollaan siinä siellä tota, eh, takahuoneessa, missä tälle eh, pyristelvälle laulu-ihmiselle on sanottu, että hei laula tämä laulu. Ja hän alkaa tehdä sen kanssa töitä. Eli hän kuuntelee melodiaa, yrittää ehkä toistaa sen, mm -hmm. tai jotenkin koristella sitä, vai mitä siellä kaikkea voi tapahtua? No just oikeastaan noita, mitä sanoit, että otetaan selvää, että mitä se, mikä se melodia on, sitten kun osataan se melodia, niin jos nyt puhutaan nimenomaan rytmimusan puolesta, eikä klassisesta, niin rytmimusiikin puolella me voidaan aina ruveta myös niin sanotusti koristelemaan sitä. Tekemään myös sinne vähän oma leima niin sanotusti siihen, siihen kappaleeseen. Eli on se melodia. Ja onko näin, että joku melodia luultavasti kuulostaa paremmalta tiettyjen sointujen päällä kuin joku toinen melodia? Taas filosofinen kysymys. No, sitten me tullaan taas siihen, että, että mikä kuulostaa kenenkin mielestä hyvältä. sittenhän siinä se minun hyvä voi olla eri kuin sinun. Eli me voi olla eri mieltä siitä, että mikä meidän mielestä kuulostaa hyvältä. Mikä ääni siellä tavallaan muodostaa sen se harmonian sillä että mm. se on minun mielestä hyvä ja mikä on sinun mielestä hyvä. Aha, ja siitä tuli taas uusi termi, harmonia. Eli meillä on äh, melodia, äh, sitten oli ne soinut ja sitten on harmonia. Mm -hmm. Vielä kun me saadaan tähän keskusteluun liitettyä sana stemma, niin minusta tuntuu, että mä ymmärrän jotakin. Voidaan tehdä nyt vaan, sanotaan se stemma. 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 No niin, stemma. Nyt minusta mä ymmärsin, kuin sama Se on se huonekaluliike Oulussa. Totta, ja terve. Siellä saattaa olla sohvia tarjouksessa. Käyhän katsomaan, stemma.fi. Niin, stemma. no, okei, okay. eli harmonia. Mikä harmonia olikaan? No, harmonia on nyt se kokonaisuus, mikä sitä muodostuu sitten kaiken kaikkiaan. Mitä kaikkea siellä soi ja minkälaisen harmonian ne yhdessä muodostaa. Okei, okay. no niin, loistava, loistava. No, mikä se stemma on? Mä oon kattonut pitkän pätkän popstarsia, ja idolsia, ja aina siellä sanotaan, että no niillä alkaa nyt stemmasta. Mä en koskaan ymmärtänyt, mikä se on. No stemma on joku toinen ääni, mutta ei se melodia. Aha, onko se, Voiko se olla ikään kuin mm, aina hiukan korkeampi, mutta muuten samanlainen, vai voiko se olla ihan periaatteessa mitä vaan, joka sointuu sinne yhteen? No periaatteessa mitä vaan, mikä sointuu sinne yhteen. Okei, okay. no niin. Onko esillä tässä vaiheessa tullut kysymyksiä? No, eipä juuri. On, Onko Tämä, onko tämä to, ta, kaikille, ta on, ta on mulle selvää. Onko tämä kaikille muille selvää, paitsi mulle? No ei, kyllä se on pakko olla joku ihminen, joka näitä asioita no, miettii. Mä veikkaan, että musiikkilukion että ehkä saattaisi vähän tuohtua, jos mä en näitä tietäisi. <hys> niin totta, joo, aivan. No sitten, sitten, se on se kysymys, mikä mulla on toiseksi tärkeimpänä mielessä. Päästään sen kohtaan tärkeimmän kysymykseen. Eli jos ajateltaisiin, että maailmassa voi laulaa oikein. Tämmöisessä tuomaristo kautta levyyhtiön moguli mielessä. Ja sitten voi laulaa väärin, eli ikään kuin laulaa huonosti. Niin mitä silloin tapahtuu? Eli, ja nimenomaan näillä, että on se soinut ja sitten on se melodia ja sitten on se harmonia. Eli missä kohtaa mennään pieleen? Eli nyt jos, jos Laulat väärin, niin pitäisi vähän määritellä sitä, että onko se väärin laulaminen sitä, että lauletaan väärä nuotti? Mm, se, se voi olla. Eli se voisi olla yksi mahdollisuus. Mä, mä ja ehkä nimenomaan sillä, että tähdätään ehkä johonkin tiettyyn nuottiin, mutta ei vaikka osuta siihen. Voisin kuvitella. Just. Se Eli... voisi olla yksi tapa. Tai sitten laulaminen voi olla sitä, että se ei vaan tunnu hyvältä, Teet teknisesti jotakin niin, että se laulaminen yhtäkkiä tuntuu pahalta tai se sattuu. Tai... Tuntuuko se laulajasta vai kuuntelijasta pahalta? Sano että tässä tapauksessa se on laulajasta. Koska silloin, kun minä laulan, niin yleensä se minusta tuntuu hyvältä, mutta kuuntelijasta vähän huonommalta. <tum> Eli silloin sulla on se, että sä menet vähän johonkin toiseen nuottiin, kuin ehkä kuuntelija haluaisi. Niin. Mä en oikein tiedä, mistä, mm. se, mistä se johtuu. No mulla on taas se kokemus, että laulaminen ei aina tunnu hyvältä, vaikka kurkussa. Hmm. Että ei voi vaikka laulaa karaokea, koska biist on aina liian matalia tai, tai muuta. Ä, menetän ääneni yhden biisin aikana, jos yritän laulaa. No se kertoo tietenkin aina sitä, että me sitten tehdään teknisesti jotakin väärin. Meillä joku, hmm. joku balanssi siellä on niin kuin pielessä. Ja se on aina viesti siitä, että se on, se on sitten semmoinen, mihin kannattaa puuttua koska se, sehän ei ole sitä, mitä koskaan tavoitellaan. M mennään vielä takaisin. Eli voisiko joku laulaa ikään kuin äh, pianon koskettimien mukaisesti? Et jos ajatellaan, että se melodia on piirretty sinne nuottiviivastolle ja se menee näin pam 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 pam, nekin noin tietyssä tasossa. Ja sitten kun sitä pianolta, viritetystä pianosta soittaa, niin se kuulostaa kauniita ja puhtaalta ja kaikkea muuta niin silloin kun laulajasta laulaa, niin voisiko yksi tarkoitus olla, että hän kuulostaa samalta kuin ne pianon, ää, mitä ne on, painikkeet, nappulet? Koskettimet. Koskettimet, koskettimet joo. Mm. <laughs> Niin voisiko ajatella näin? Eli laulaja kuulostaisi, tai mit, mitä silloin tapahtuu, jos lauleja kuulostaa samalta kuin ne ää, pianon koskettimet? No sitten se on ainakin tosi taitava matkimaan pianon soundia. <laughs> mutta saatiinko <laughs> uusi termi, soundi. <laughs> niin, ihan sound, soundistakin puhutaan. Niin, joo. Mutta niin, okei, okay, no, no päästetään nyt pälkähästä ihmisiä. Siinä mielessä, että mulla on tämmöinen käsitys laulamisesta. Tässä muodostunut tosiaan, että on se nuottiviivasto. Sitten joku aukaisee suunsa, ja sieltä kuuluu täsmälleen se sama jonkunlainen, mikä se nyt on, nuotti, kuin mikä siinä melodiassa on. Ja se, että osaa laulaa, niin tarkoittaa sitä, että aina ikään kuin jossakin, mikä se karaokepeli on, Singstars, ikään kuin aina tietyn aikaa osuu siihen tiettyyn ääneen, jonka tuottaa. Ja sitten mä, mä, niin kuin robotti sen pelin pelaa läpi. Kuulostaako tämä aivan kummalliselta? Vai onko tässä jotain totuusperää? No kyllähän me varmasti aina, jos ajatellaan, että, että kun, kun me lauletaan, niin onhan meillä halu varmastikin saada se ääni kuulostaa siltä, että se kuulostaa siihen taas siihen harmoniaan sopivalta. Eli niin siinä oli kyllä totuuden jyvänen, mitä tuossa. Hmm. Tässä ehkä huomaa, että menään lähes tätä laulamista tämmöisen excel näkökulmasta. <lopitohjelman> <Ikään> kuin, <lopitohjelman> että jos voisin laulaa Excelin avulla, niin minä olisin varmaan hyvä siinä. Okei, no niin. Tämä onkin yllättävän monimutkainen asia. Koska, no okay. koska semmoinen toinen teema, mihin voitaisiin ehkä mennä, se, että omista traumoista kumpua varmaan myös, on se, että, että, no, että mikä on hyvä lauleja, ja onko meillä kaikilla mahdollisuus tulla hyväksi laulajaksi? Tuo mä voisin vastata, että on. Oi. Kyllä. Antaa toivoa. Mm. Niillekin, joille on ala sanottu, että sinä et osaa laulaa. Ja no minkä tyyppistä täytyy ehkä määritellä tätä, koska nyt ollaan tämmöisessä humaanissa ihmisrakkaassa mentaliteetissa kuitenkin tässä. Eh, olisi, voisiko kenestä tahansa tulla eh, sellainen laulaja, että jos hän vaikka. 20 hääpäivänä haluaisi laulaa serenaadin vaimolle. Ja lähtötaso on aika heikko. Niin tämä yleisö, joka sitä kuuntelisi, sillä olisi sukulaisia ja ystäviä, jotka sitä kuuntelisivat, niin he ajattelisivat, että no ei se ollut mitenkään kauhean huonolla. Vai, eli, eli, olisiko se kauneus vain siellä... On aika alhaalla. Mutta olisiko se kauneus vain siellä kuulijan sydämessä silloin? Vai voisiko meistä tulla niin hyviä lauleja, että joku, joka vain sattuisi kuulemaan sen, ajattelisi, että no, tuohon on ihan hyvä laule. Joo, ja nyt sanotte 20-vuotishääpäivänä. Joo. Joo. Eli kauanko meillä on aikaa treenata? Eh, kaksi, Kaksi, 19 vuotta. No niin, kyllä me, kyllä me susta saa. Se <laughs> täysin hypoteettinen. Ai, no sori, Aika kauan niin kun... saa oot. <laughs> mä ajattelin kuitenkin tämmöisen realistisena aikana. <laughs> niin, niin, mutta tämä voisi olla mahdollista. Kyllä, ehdottomasti on mahdollista. Tietenkin just se, että meillä on osalla varmasti niin sinänsä enempi lahjoja, taipumuksia johonkin. Mutta kaikilla on kuitenkin mahdollisuus siihen opiskella, tehdä, etsiä sitä, miten, miten sen, ne jutut saa tehtyä oikein ja hyvin. Eli niin kuin kyllä. Mutta sitten tullaan taas siihen semmoiseen ikuisuuskysymykseen, että, että taas siellä yleisössä, jos siellä nyt on vaikka 20 ihmistä, niin niistä saattaa 18 ajatella, että vitsi, kun oli kivan kuulosta. Ja ne kaksi ajattelee, että no en mä oikein tykännyt. Mm. Ja Totta. sitten taas tullaan siihen makuasiaan, että mikä on kenenkin mielestä hyvä. Hmm. No miten sitten, jos, jos sitä laulun, puhutaan vaikka laulun opettamisesta, niin minkälaisia oppilaita sulla noin keskimäärin on? Voisin kuvitella, että ne on semmoisia ihmisiä, jotka on aika hyviä laulajia jo, ikään kuin semmoinen itsensä valinnut, siihen pisteeseen valinnut porukka. Hmm. Eikä niinkään semmoisia kadulta nostettuja ihmisiä, jotka on ikään kuin sen normaalin jakauman mukaisesti hmm. osaa laulaa. Minkälaista porukkaa laulun opetukseen tulee? No nythän mun täytyy heti tässä sanoa, että mulla on ihan tosi hienoja ja hyviä laulajia. Terveisiä vaan kaikille. Kyllä. Mutta toki siis monelta lähtötasoltaan ja monelta päämäärältään. Eli ihan toki kaikki myöskään tavoittele sitä, että täytyisi, heistä täytyisi tulla laulajia tai, tai jollakin lailla niin kuin laulun ammattilaisia – että monenlaista totta kai. Hmm. No jos, jos mietitään sitä lähtötasoa, että jollakin ihmisellä on tietynlainen lähtötaso, niin ja jos me laitettaisiin semmoiseen Exceliin, Ihan kuin arvotettaisiin heidän lähtötason, niin minkälaisista mm, alatyypeistä se lähtötaso voisi koostua. Esimerkiksi äänen väri, tulkinnan taso, nuotissa pysyminen, äänen miellyttävyys. Minkälaista asioista tämmöinen lähtötaso? Minkälaisia asioita sinä kuuntelet, kun joku tulee ensimmäistä kertaa ja ahukaisee suunsa ja sinä alat miettiä, että mitä voitaisiin tehdä paremmin ehkä? Oikeastaan niin, että niin kuin on jo parikin kertaa on mainita, se on aina tärkeää, että se laulaminen tuntuu mukavalta. Että se on sinänsä miellyttävää. Sulla ei ole se tunne, että se ääni lähtee tai tai että sulla alkaa yskittää tai nyt kun oot laulanut tämän aikaan, niin kohta sitten ollaankin sellainen hetki aikaa hiljaa. Eli se on aina semmoinen tärkein, tärkein asia. Ja totta kai jos mulla tulee uusi laulaja ja mä kuulen, että siellä tapahtuu semmoista, josta mä tiedän, että tämä väsyttää sitä ääntä, niin sitten me ruvetaan työstämään sitä. Mutta aika paljon sanoisin, että se on siitä laulajasta lähtevää. Mitä se laulaja haluaa sille äänelleen tehdä? Haluaako se jotakin tietynlaista? Onko sillä joku esikuva, mitä kohti se haluaa mennä? Eli hyvin paljon lauleja lähtöisesti työskentelen. Hmm. No minkälaisia tavoitteita ihmisillä on? Mainitsit, että kaikki ei välttämättä halua lauleeksi. Minkä tyyppisiä tavoitteita siellä voisi olla? No se, mistä ainakin paljon opiskelijoiden kanssa puhutaan, niin on ihan ylipäänsä semmoinen niin kuin oman äänen käyttäminen tarpeen tulleen sillä lailla, että se ei olisi kellekään muodostu semmoiseksi, että en pysty käyttämään ääntäni, niin en uskalla käyttää. Ja just te kokemukset, jos niitä on, että on sanottu, että elää sinä laula, että ole sinä ihan hiljaa, niin ne on tavallaan myös ne, että mitä, mitä kyllä haluan, haluan sieltä karsia pois, että, että, kaikki olisi mahdollisimman rohkeasti myös käyttäisi omaa ääntä. Tässä on kaksi potilasta. <laughs> joo, joo tässä, tässä on <laughs> On, on se se serenaade on mulla sellaiset tavoite. Sulla on sitten traumaista. Mulla on se, että se ääni ei loppuisi kesken. Mm. Ehkä oman äänialan löytämisen vahvistaminen. Mm -hmm. Jos ajatellaan, ajatellaan tähän väliin että siellä joku kuuntelee, joku miettii. Siellä on ollut unelma paremmasta lauluäänestä tai joku muu tavoite. Ja hän on miettinyt, no voisiko hän mennä laulun, laulutunneille vaikka niin miten tällainen ihminen sellaiselle saattaisi päästä ja paljonko suunnilleen siihen täytyisi laittaa massi, eli massin tiedosta, eli rahaa? No sehän riippuu tietenkin, meillä täällä Oulussa on parikin kansalaisopistoa, missä on, minne on joka syksy aina haut. Eli niin sitä kautta saa hyvinkin huokeita tunteja. Sitten meillä on kyllä myös yksityisiä puolia ja sitten on tietenkin niin kuin myös laulunopettajat saattaa yksityisesti antaa tunteja. Sanoisin, että siellä hinta haarukkaa yksityistunneille on varmaan jostakin. Tämä on kyllä ihan veikkausta, mutta 50-80 tunti hmm. noin. Joo, joo. Ja, ja, varmaan netistä saattaa löytyä, jos hakee laulun opettaja Oulu tai jotakin muuta. Niin, tai mitä tällaisen ihmisen pitäisi hakea, tähän hän löytäisi sellaisen tyypin? Vaikka näitä yksityisiä laulun opettajia. No, varmaan aika hyvä on nimenomaan niin googlailla sieltä, että laulun opetus Oulussa tai lauluopettaja Oulu tai kyllähän se semmoinen äh, semmonen suusta suukun että kannattaa varmaan kaveriltakin kysyä, koska mm -hmm. kaveritkin voi monesti tietää. Niin. Ja, ja, myös somessa sana leviää. Jos tiedät hyvän lauluopettajan, jonka haluaisit vinkauttaa, niin kerro meille at kertojen aani, vaikka Instassa tai Twitterissä. Puhuttiin jo tuosta tulkinnasta. Jukka on hyvä tulkitsija. Mm, ainakin niin, tämän yhden arvion mukaan. Kyllä. Niin kuinka paljon laulaminen on sitä tulkintaa? No kyllä se on. Lähtökohtaisesti sanon aika monesti, että laulaminen on oikeastaan vaan niin kuin semmoista fyysistä tekemistä. Että se on niin kuin se semmoinen, jos siitä jätetään nimenomaan se tulkinta pois, niin se on vaan sitä fysiologiaa. Mutta seuraavaksi oikeastaan tullakin siihen tulkintaan. Eli kyllä se on myös ää, se, jos me tulkitaan jotakin, niin se antaa meille aika paljon myös sitä viidettä, mihin päin sitä ääntä lähteä viemään. Mm. No, no minkälaisia, minkälaisia tulkinnan keinoja voisi olla? Me ollaan puhuttu niistä Kristiina Aguilera-maisista koristelut. <coughs> tai sitten on, onko se tulkinta? Onko väärässä? Vai onko se jotakin muuta? Vai onko se se, että kun sanoo sanan juu, niin sielukkaasti katsoo sitä eturivimummoa silmään? Minkä, <coughs> m mitä on tulkinta? Tulkintahan voi tietenkin olla sekä että, sekä että se, että katot sitä eturivin mummoa silmästä silmään, tai sitten teet niitä hienoja korukuvioita. Ää, ne voi olla tulkintaa. Tosin sitten taas, jos ajatellaan että korukuviointia, niin ne voi olla myös efektejä, mikä, mitä me käytetään mutta monesti tuommoinen, kun me tehdään semmoista pientä efektiä jonnekin, niin se antaa meille myös ikään mahdollisuuden myös nostaa siitä tekstistä jotakin vähän enempi esille. Liittyykö tämä tarinan kerrontaan? Kyllä. Joo, ja tässä hieno silta tänne meidän toiselle puolelle, ollaan puhuttu äänestä, nyt puhutaan kertomisesta ja kertojen äänestä vaikka puhut, olet kuitenkin laulajakin ja muusikkokin mm -hmm. ja nimenomaan tämmöinen esiintyjäkin, niin minkälainen suhde sulla on tämmöisen tarinan kerrontaan tai vaikka lyriikoin tai tiettyihin lauluihin? Mitä, se, mitä sieltä tulee mieleen? Voi, mulla on kyllä semmoinen valtavan iso suhde nimenomaan lyriikoihin. Se on itselle semmoinen kovin, kovin tärkeä, elementti siinä. Siinä nimenomaan se tarinan kerronta, Sieltä niiden tunnelmien, niiden, niiden niin kuin erilaisten nyanssien löytäminen nimenomaan se tarinasta. Hmm. Tuleeko mieleen jotakin tiettyä kappaletta tai lyriikan pätkää, mikä on vaikka viime aikoina ollut mielen päällä tai äh, kielen päällä? Jaa, että viime aikoina mielen ja kielen päällä. Aika monesti ne on kotimaisia tekstejä. Aika monesti se se lyriikka Toki siis, niin kun, jos ajatellaan, että käytän ehkä eniten englantia ja suomea ja ruotsia sitten laulamisessa, niin aika monesti ne on kuitenkin niin suomeksi ne tekstit, mihin, mihin on semmoinen syvinsuhde. Esimerkiksi kappale, joka on mun semmoinen ikisuosikki rakovalkealla. Niin, niin se on kyllä jotenkin järisyttävän hieno teksti. Hmm. No, no miten se prosessi voisi edetä? Tai jos ajatellaan tämä Excel-mies Excel <lipäätä> Excel tulee täältä nyt läpi. Tavallaan, ei se vaikka kirjoittamissa, sitä voi, eihän sitä aina pysty analysoimaan, että no miksi kirjoitin tällaisen kappaleen, miksi tämä kappale on lyhyempi kuin toinen, tai miksi käytän tästä tätä sanaa tai tätä toista. Mutta tavallaan sitä, sitä prosessista tai sitä tavasta, että jos, kuviteltaisiin vaikka näin, että, että tulee joku uusi kappale, ja, niin Miten sä lähtisit sitä käymään läpi? Katsotko että sanoja vai hyräilet sä sitä suihkussa niin kuin viikkoja tai viikopäiviä? Eläät sen biisin maailman? Miten sulla niin laulun sisäistämisen prosessi etenee? No se vähän vaihtelee. Äh, ensimmäisenä totta kai kuulee, tai en sano, että totta kai. Ensimmäisenä kuulee melodia, mutta ei aina. Jossakin kappaleessa tuntuu, että se teksti on heti jollakin lailla tärkeämpi kuin se melodia. Eli sanon yhä, että vaihtelee. Ää, mutta kyllä jossakin vaiheessa sitten ainakin täytyy, niin kun, että vaikka se teksti olisi tullut ensin tai melodia ensin, niin sitten siinä sanotaanko, että viimeisteluvaiheessa viimeistään palataan aika hyvin siihen tekstiin. Eli si siellä aletaan niin enempi, tai minä alan enempi vielä miettimään sitä, että, että mikä tämä teksti on. Kuka tätä voisi laulaa? Minkälainen ihminen? Kenen? Kenen tarinaa tässä kerrotaan? Kenelle nämä sanat osoitetaan? Ja tämmöisiä niin kuin, äö, pohdintoja. Mm. Pitääkö sen biisin jotenkin koskettaa itseä, että sen voi tulkita hyvin? Mm. No, toki se, se varmastikin on semmoinen helpottava, jos se, jos se on semmoinen, että se koskettaa myös itseäntä. Ei välttämättä. Ei välttämättä sinänsä, että kyllä, kyllä niitäkin kappaleita, joihin ei välttämättä itsellä ole siihen tekstiin niin tarttumapintaa, niin voi tulkita sitä kuitenkin taas jonkun toisen näkökulmasta, vaikka se ei itselle olisi mitenkään niin kovin henkilökohtaista se teksti. No sitten voitaisiin puhua, puhua niinku puheesta ja äänestä ja laulamisesta. Siitä mm, esillä oli tällainen teoria, että, että jos on hyvä laulee, niin silloin todennäköisemmin myös kuulostaa miellyttävämmältä, näin vaikka puhuessa. Onko siinä jotakin, oletko huomannut tai tiedätkö, oletko lukenut jonkun tieteellisen artikkelin, josta mm -hmm. sanotaan, että näin nimenomaan on? Mä voin antaa tähän taustatarinan. Mm. Serkkuni Saana on todella hyvä laulaja ja, ja me piennä aika paljon nauhoitettiin duppauksia kaikkiin animesarjoihin. sarjoihin Laitin YouTubesta jakso pyörimään ja sitten dupattiin. Ja me kaikki muut kuulostettiin kohtalaisen kauhealta, mutta Saana, joka osaa laulaa, niin kuulosti aina ihan superhyvältä. Ihan kuin hän olisi ääninäyttelijä. Tämä onkin kinkkinen kysymys. Että kuulostaako laulajat aina puhuessaan jotenkin paremmalta? <laughs> Periaatteessa puhe- ja laulutekniikat sinänsä, että, että sama välineistä meillä on käytössä. Mutta voin ainakin itse sanoa, että jos mulla on vaikka flunssa, joka vie mun ääntä pois, niin mun on helpompi laulaa kuin tuottaa puheääntä. Eli se tekniikka tavallaan auttaa mua siinä, että mä saan laulettua, mutta en välttämättä puhuttua. Uh, mutta mitä mä tähän oikeastaan sanoisin? Onhan siinä tietynlainen semmoinen, että ehkä, ehkä laulajat voi olla, että. Että nyt mä menin siihen sun serkkuun Saanaan, sitä mietin tässä. Että jos hän oli laulanut paljon ja käyttänyt, niin mä käyttänyt sitä ääntä mm. paljon. Niin se voi olla semmoinen, mikä sitten taas siinä vaiheessa, kun te olette niitä duppauksia siellä tehnyt, niin se on auttanut siihen, että Saana on osannut jollakin lailla ottaa kropaan mukaan siihen eri tavalla, myös siihen duppaukseen. Totta, totta. Mm. Täytyy kysyä Saanalta. Mm, joo, totta. Tuleeko koskaan semmoista tilannetta, että vaikka juttelet jonkun ihmisen kanssa, ja sitten ajattelee, että tuo on varmaan hyvä laule. Onko vähän niin kuin eri kantilta tämä? Että jos on, voisi kuvitella, että miellyttävän kuullinen ääni ja sitä hän osaa laulaa. Tuleeko koskaan tämmöisiä ajatuksia mieleen? Onko semmoista kuudetta aistia siitä, että tuo on hyvä laule, jos näin voidaan sanoa? No joskus tietenkin se puheääni voi olla sellainen, että se on miellyttävä. On niin kuin jotenkin vaikka semmoinen omaa korvaa miellyttävä puhe öö, mutta sitten tietenkin ei se aina ihan niinkään mene, että sitten kun sinne tulee se laulu, laulu mukaan, niin että siis sen, se olisi ihan yhtä lailla niin verrattavissa, että vitsi, että onpa myös hieno lauluääni. Öö, eli niin kun se on vähän komsi komsaa. kom saa. Molempia voi olla ja kumpikaan ei sulje toisiaan mm. pois. Hyvin, hyvin, hyvin poliittisesti hyvä, hyvä vastaus. No, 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 okei, jos mennään takaisin aivan alkuun siihen kysymykseen, että no mitä se laulu oikeastaan on, niin miten me määriteltäisiin laulamisen ja puhumisen ero? Eli se, vaikka jos ajattelee Vesamotti Loiri, että laulaakohan hän vai puhuuko hän niitä lyrikoita läpi? Ehkä niin hän tulkitsee. hän ja, ja sitten vielä tulkitseminen siihen soppaan lisää. Niin, mitä, ja sitten näyttelemisen on kaikkea. Mutta puhumisen ja laulamisen ero, mikä se voisi olla? No se on, se on, tietenkin sitten se, että millä lailla me säännellään sitä, säännöstellään sitä ilmaa, joka sieltä meidän keuhkoista keuhkoputkea pitkin tulee ja ne äänihuulet kohtaa ja saa sen ne äänihuulet värisemään, missä se ääni sitten syntyy, niin, Siinä se ero tietenkin on. No sittenhän puhutaan varmaan myös siitä, että eri kielet, vaikka mitä puhutaan, niin joku saattaa jonkun korvaan kuulostaa vähän laulavalta. Ikään kuin, että jossakin kielissä on, on sellaista laulu. Ja jos se nyt ihan väärin, no keksin tällaisen stereotypien. Eli vaikka Viro tai Suomi saattaa jollekin kuulostaa laulavalta kieleltä, jos ei osaa sitä kieltä. Paljon vokaaleita varmaan vaikuttaa siihen. mutta, mutta jos minä alkaisin puhumaan näin, Vähän laulavasti. Mi mi mitä, mitä, mitä tuossa tapahtui? Mi mi Mistä vaiheessa minä siirryin äh, puhumisesta? Tai voisinko minä puhua nuotilleen? Voisinko minä puhua nuotilleen? Ja o voisiko se olla myös... Äh, mi Tämä on kauhean mielenkiintoista. Mutta niin, en, tässä ei ollut edes mitään kysymystä. Tämä oli <hierr <confusion> <hierr <flights> <hierrös> Halusit vaan laulaa. <hierr> <hierr> niin, mä halusin, halusin vain aika harjoitella pikkuhiljaa tätä serenaalia varten. <hierr> Mutta tota, voisiko, niin, että minkälaista olisi puhe, jota tuotettaisiin laulavasti? Sä oikeastaan vastasit siihen jo äskettäin sitä, että jos ajatellaan vaikka, vaikka ihan ruotsi, niin siellähän Siellähän tavallaan se intonaatio on erilainen. Siellä mennään tavallaan, me puhutaan Suomessa suht monotonisesti. Mm. Eli jos minä alkaisin puhua tätä suomeakin tällä tavalla näin, niin nythän se on jo laulavampaa ikään kuin. Niin, suomalaisia meitä syytetään, tai voisiko, voisi jo ehkä luultavasti ajatella näitä tämmöiset kansalliset stereotypiat. Että ruotsalaiset on semmoisia iloisia ää, lekkere, lekkere, ää, poikkar että on pelkkää tota, noi iloa ja tota, laulua ja leikkiä, kun taas suomalaiset siellä talvisodan juoksuhaudoissa puhuvat monotonisesti. Voi, kumpi sinne tulee ensin? kansallinen identiteetti kautta stereotypia versus kieli. En, en, en oleta vastausta saavani tähän mm. kysymykseen. Niin, ja voiko olla jotain sellaista, että puhuu tosi matalalta? Ainakin itse koen, että ääni vaikka narisee, kun Puhuu matalalta, eli voisi puhua vähän korkeammalta, niin sitten sitä ehkä tulisikin vähän laulavampaa. Heti tuossa, kun puhuit mm. vähän korkeammalta, niin siitä tulisi sitä laulavamman kuulosta. Joo, sehän on itse asiassa, jos mietitään, että mennään niin vanhoihin kotimaisiin leffoihin ja mietitään, millä tavalla siellä naiset on käyttänyt ääntä, niin eihän ne ole puhunut yhtään sillä tavalla, kun me puhutaan nyt. Mm. Vaan siellä on puhuttu juurikin täältä korkeampaa. Ja jossakin vaiheessa nähtävästi näin, että on haettu vähän sitä uskottavuutta. On haluttu olla enempi uskottavia, ja naisetkin on laskenut sitä äätänsä sitten vähän niin kuin sille tasolle, missä, missä meitä otetaan enempi tosissaan. Niin, käykö tässä näin sitten, että, että jos naiset tuo sitä omaa ääntään alemmas, niin sitten myöhemmin vielä että <laughs> pakko yrittää, yrittää olla vielä uskottavampi. Tekeekö se hallaa äänelle, jos puhuu liian matalalta? Uh, no ei, ei välttämättä. Mä sanoisin, että siinä on taas monia asioita, mitkä vaikuttaa siihen, että mikä on tekee hallaa äänelle. Ja ensimmäisenä ehkä, ehkä sieltä niin menemättä enempi syvällisemmin nyt uh, enempi siihen laulutekniikkaan tai puhetekniikkaan muutoin, niin, niin, niin. ehkä meidän täytyisi olla aktiivisempia myös ropan käytön kanssa, jolloin meidän olisi myös helpompi puhua. Ja ehkä monesti se, että ehkä me varotaan myös tehdä vähän vääriä asioita väärällä volumella, väärällä asetuksilla. Se on tuommoinen niin simppeli vastaus tuohon kysymykseen. Hmm. No jos pitäisi tiivistää jollekin ihmiselle, jos ajattelet että meitä kuuntelee noin 100 000 ihmistä, ehkä, ainakin joskus, <laughs> niin, tota, niin minkälaiset semmoisen perus vinkkipaketin antaisit ihmiselle, joka, no vaikka, no otetaan se laulu, mutta kuitenkin laulusta puhuta, niin onko olemassa jotakin semmoista perusvinkkipakettia, millä melkein kuka tahansa voisi hiukan parempi laulaa? Ja tietenkin voin sanoa sen ensimmäisen vinkin, hyväksy itsesi, mutta jos ei oteta sitä huomioon. No, semmoinen hyvä vinkki on, että ainakin jos haluaa ihan oikeasti, niin sitten varmaan kannattaa sen lauluopettajalla. Että se on semmoinen, semmoinen niin kuin hyvä vinkki. Ihan se mm. ensimmäinen vinkki vaan siitä, että laulamisen täytyy tuntua aina hyvältä. Mutta sitten jos ei siitä huolimatta tunnu, niin sitten mä sanoisin, että sitten kannattaa joku, joku CVT-opettaja nykästä, hihasta tai kuka muu tahansa, josta kokee, että tuntuu, että saa apua. Mm. CVT. Mm, niin, puhutaan CVTstä. Öö, olet CVT-kouluttajaksi, kun sitä sanotaan, tai CVT-koulutettu, ja CVT oli Complete Vocal Technique. Kyllä vain. Mistä CVTssä on kyse? No CVTssä on kyse, se on suomennettuna kokonaisvaltaisen äänenkäytön tekniikka. Eli CVTssä on kyse siitä, että, että se ei ole sidottu mihinkään tyylilajeihin, ja siinä on Kyse, jos mä ihan silleen pähkinäkuoreen laitan, niin Catherine Sadalin, joka on, on tanskalainen, tanskalainen nainen, jolla on tämmöinen klassinen tausta, eli on klassista laulua opiskellut ja siinä on sitten kokenut, että ei jotenkin oikein, niin kuin, ei jotenkin oikein niin kuin onnistu nämä hommat ja on jäänyt miettimään, että miksi joillekin se laulaminen, miksi jotkut pääsee korkealle sillä, että ne laulaa kovalla volumella ja hienosti jotkut Aretha Franklinit ja muut tämmöiset isot soul-laulajat ja sitten taas, että miksi se joillekin tuottaa vaikeuksia. Ja sitten hän alkoi tutkimaan ääntä. Toki on myös niin kun, on, on, muitakin, jotka sitä on asiaa tutkinut, mutta että hän alkoi tutkia ääntä ja kuunteli erilaisia esimerkkejä ihan sieltä jostakin kurkkulaulajista lähtien ja ihan sinne klassiseen toiseen ääripäähän. Ja, ja tuli siihen tulokseen, että, että ää, ihmisen ääni voi jakaa neljä erilaiseen äänimoodiin. Ja kun me niitä moodeja tarkastellaan sillä että me tavallaan yritettäisiin pysyä aina tietyn moodin, tehdä sen lainalaisuudet mahdollisimman ää, hyvin ja tarkasti, niin silloin meidän äänenkäyttö kaikilla olisi semmoista, semmoista tuota, mahdollisimman vaivotonta. Plus täytyy vielä sanoa, että siellä on kolme perusperiaatetta ja siellä on totta kai sitten se tuki, mistä nyt tuossa on niin vähän, vähän, silleen, sitä sanaa ei ole vielä sanottu, mutta että siellä on semmoisia niin tuki ja se on semmoinen tärkeä asia laulamisessa. Mm, puhutaanko, etsimään täältä jotakin. Puhutaanko henkisestä tuesta, että hyvin, hyvin Jukka se menee, älä pelkää, vai tosta fyysisestä tuesta, minkälaista? No jos mä ihan simppelisti sanon, että mitä tuki, tuki niin kuin, miten CVT sen selittää, niin ihan se ensimmäinen ajatus siitä, että se on sitä, että me pyritään kontrolloimaan ulos ilmaa. Niin se on se semmoinen pää, pääjuttu ja sieltä lähdetään sitten vähän katsoa, että miten se tehdään, mutta se, että me pyritään äh, kontrolloimaan se ulos ilman tulemista. Mm. Kuuleeko sen äänestä selvästi, jos tätä tukea ei ole? Tai se on. No, joo, voisi sanoa, että kyllä sen, kyllä sen huomaa. Ja kyllähän meillä nyt, meillä kaikilla tässä puhuessa, vaikka on se tuki olemassa, jos sitä ei olisi, niin se ilma tulisi tosi paljon sieltä niin enempi vielä ulos, niin että saisi hädintuskin se yhden sanan sanottu. Mm. Ja onneksi pop filterit ne filteröi tästä pois meidän puskutuksesta. <lip> huokailumme jää pois. Excel-miestä tässä äskeisessä äh, kutitti. Se, että oli neljä erilaista, oliko ne muodia? Joo. Äh, mitä moodit tässä tapauksessa tarkoittavat? No on tavallaan neljä erilaista äänen laatua, voisiko sanoa. Ne kuulostaa vähän erilaisilta. Niillä on kaikilla omat vaikka semmoiset volumerajoituksensa. Ja niillä on kaikilla omat rajoituksensa, mitä, niin kuin, miten me ääntöväylä asetetaan niihin sillä että, että moodi silleen lyhykäisyydessään on on niin tuommoinen äänen laatuun liittyvä asia. Mm. Meneekö se näin, että on olemassa laulumoodi ja puhemoodi vai meneekö se enemmän, että on olemassa vaikutusmoodi ja anteeksi pyyntömoodi vai, vai minkä, miten se ero tehdään? No, haluatko, että kerron sulle ne nimet? Kyllä. no eli siellä on semmoinen uh, moodi kuin neutral, Mm -hmm. Eli se on semmoinen, missä aika lailla nyt vaikka me ollaan tässä puhuttu tämmöisessä neutral modissa. Mm -hmm. Sitten siellä, siellä on semmoinen moodi kuin curbing, joka on vähän semmoinen niin kuin valittava moodi. Uh -huh. okay, se ehkä on. me voitaisiin puhua ah. täällä vähän valittavasti. Curbing is. Uh -huh. yeah. eli, eli hyvin semmoinen, sanotaanko, että mainstream osassa kuullaan tosi paljon curbing-moodia nykypäivänä. Uh -huh. Sitten siellä on Overdrive-moodi, joka on enempi semmoinen, että jos mä vaikka oon katsomassa lätkämatsia ja huuan siltä, hei, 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 eli mä oon silloin Overdrivessa. Ja sitten siellä on vielä Edge-moodi, joka on ikään kuin samanlainen kuin Overdrive, mutta me lisätään siihen ääritväng, ja silloin se kuulostaa e, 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 vähän tommoselta. Oh, tämmöinen 20-luvun viinatrokari. Siellä <laughs> <Se> voi, <tuhut> tuota nimeä saa käyttää. Okei, okay, no miten näitä moodeja, käytetäänkö niitä, että niitä voi käyttää missä, vaikka laulaessa tai puuessa tai... Kyllä joo. Ettei, sillä ei rajoiteta sitä. Okei, okay, ihan hauskaa. Minä, mä tykkään tämmöistä luokatteloista. Se jotenkin auttaa minua laittamaan maailmaa jotenkin kuosiin. Hauskaa, hauskaa, Ja, ja kyseessä oli nimenomaan siis CVT, eli complete vocal technique. Ja, no mitä tämän CVT:n avulla, minkälaiset ihmiset sitä tai kenelle sitä opetetaan? Tai jos sinä sinulla olisi tällaisia CVT asiakkaita. Vaikka niin mi millaisia he olisivat? Ihan minkälaisia vaan. Ihan kaikille. Ihan kaikille jos on ongelmia äänen käytön kanssa, niin heille. Jos, jos ei ole ongelmia, mutta haluaa vaan syvetää vähän sitä, että mitä, mitä siellä kaikkia äänellä voi, niin kuin, minkälaisia erilaisia vaikka just äänen värejä tai efektejä siihen saa, niin siihen se antaa myös kans, kans vinkkejä. Mm. Eli jos, jos oma ääni kiinnostaa tai vaikka on ongelmia tai haluaa jotenkin muuten päästä käpistelemään ääntä, niin CVT voisi ilmeisestikin siihen olla, olla tuota, vastaus. Hauska, okay. no, no, sitten luokittelu, puhutaan vielä täällä, tai pysytään täällä luokittelumaailmassa, niin laulun opettaja ilmeisesti on erilaisia. On, on sitä klassista puolta ja sitten on popiats ja onko sitten cv -tä? Miten tämä, onko tämä historiallisesti jakautunut, minkälainen tämä jaottelu on ja mihin se perustuu? No tätä popiats-rytmimusan lauluopetusta niin kuin formaalia opetusta nimenomaan, niin sitä on ollut suhteellisen, on suhteellisen tuoretta. Eli jos ajatellaan, että klassisella laululla on juuret siellä jo hyvin, hyvin kaukana, sitä on enemmän, enemmän opetettu, sitä on, sitä on enemmän niin kuin sen sisällä ollaan oltu jo pitempään. Mutta että varsinaisesti, jos rytmimusa ajatellaan, niin tuossa 1980-luvun alkupuolella alkoi vasta formaali lauluopetus nimenomaan rytmimusan puolelta. Ja se on ollut ehkä vähän semmoinen, uh, on käytetty vähän sitä niitä samoja, samoja, kikkoja kuin siellä klassisella puolella, mutta sitten kuitenkin todettu, että hitsi, että, että kaikki tämä... Kaikki ei aina oikein niin kuin sielläkään puolella vastausta, että miten tätä ääntä saisi tuotettua sillä tavalla, kuin, miltä se haluaisi kuulostavan. Uh, ja sanotaanko, että nyt niin kuin ihan muutamien kymmenen vuoden aikaan tässä suurin piirtein niin laulun, lauluäänen tutkiminen on mennyt ihan älyttömästi eteenpäin. Eli on tullut erilaisia laitteita, millä pystytään myös niinku mittaamaan sitä ja tarkkailemaan, että, että mitä sille ihan oikeasti tuolla äätöväylässä tapahtuu. Eli siinä vaiheessa on päästy sitten myös saatu vähän vastauksia tähän rytmimusan polttaviin ongelmiin, että miksi se arethan vaikka pääsi sinne niin korkealle ja kovaa ja, ja miksi sitten joku toinen taas ei, että että paljon on menty eteenpäin tässä niin kuin nimenomaan ää, lauluäänen tutkimuksessa. Hyvin, paljon on tullut mielenkiintoisia asioita. Minusta tuntuu, että minä olen oppinut valtaisasti. Äh, päässyt vain luokittelemaan tai kuulemaan luokitteluja. Äh, mulla on vielä yksi todella tärkeä kysymys, mutta jätetään se sinne ihan loppuun. Äh, onko Essillä äh, tässä välissä jotain mielen päällä? No enhän mä voi keskittyä mihinkään, kun mä tärkeä kysymys. Niin, no, ei, mennä, ei mennä, ihan vielä sinne. Jätetään se ihan sinne loppu. Mutta tavallaan, jos mennään ihan sinne konkretiaan, että nyt on, nyt on tämä meidän hypoteettinen henkilö, joka haluaa sinne serenaalin laulaa. Ja hän päätyy laulutunneille. mitä siellä laulutunneilla oikein tapahtuu? Onko siellä, onko siellä tiukka ilmeinen täti silmälaseissa pianon takana harmaa ruutukuvioinen mekko, tai siis päällä, ja hän sanoo, että nyt laula. Ja sanoo, että se meni väärin. Sä kuvailet nyt mua koko ajan. <laughs> Täysin <ei se> hypoteettisesti <laughs> tässä vieläkin mennä. Tuota, no sehän taas riippuu, että minne laulutunnille tämä henkilö nyt sitten serenaadia opiskelemaan. Mm. Niin no, niin. Millä hänen kannattaisi mennä? Pop, jazz? Öö, no taas riippuu sitten siitä, että minkä, minkä kokee sitten semmoiseksi, että mikä olisi semmoinen oma juttu? No, tämä hypoteettinen henkilö on popjats. Se on nyt... Se on, se, on, se on, hän on joo, päättänyt. Joo. Se on pakko olla tämä. No, toki mä voisin sanoa taas tähän semmoisen hyvin diplomaattisen vastauksen, että, että sitten täytyy taas niin että mistä riippumatta siitä, että mikä se metodi on, onko se sitten Complete Vocal Technique vai onko se joku, joku muu, mitä nykyään kuitenkin, siis meillä on paljon erilaisia suuntauksia lauluopetuksessa ja lauluopetuksen kentässä, niin toki siellä varmasti kaikesta on niin kuin mahdollista saada riippuen henkilöstä. Ja mitä oikeastaan cvt painotetaan, niin, niin on myös se asia, että jos, jos joku juttu sulla toimii, oli se sitten cvt tai mistä tahansa, niin käytä sitä. Mutta jos se ei toimi, niin hei pois. Mm. Eli sen enempää kantaa ottamatta, minne, minnekä sitten tämä serenadi hypoteettinen henkilö suuntaa, niin, niin, niin tuota, kannattaa varmaan testata. No, tähän välihuomautuksena, että jos puhutaan, että mikä toimii, mä huomannut, että mulla toimii tämmöinen grunge-tyyppinen laulaminen monesti että mä, mä, voisin niin laulaa sitten, vaikka puhuttiinko me jossakin maan korvessa. korvessa. musta tunt, se tuntuu hyvältä. Ja se voisi olla se mun juttu. Mm. Mä, tiedän, mä Mä tiedä, minkälaisen serenaadin saan. mä, laitan sen flanellipajan päälle ja kaivan, kaivan tota mun Doc Martinin. Mutta, mutta vielä se, mitä siellä, mitä siellä tunnilla tehdään? Mm. Mitä siellä tapahtuu? M mulla tuli mieleen, niin. ennen kuin tulin kotiin töistä, niin viereisessä neukkarissa avattiin ääntä. Siellä on siis laulutunti alkamassa ja avattiin ääntä. Niin pitääkö ääntä jotenkin lämmitellä ennen kuin lähtee mm. suoritukseen? Tämä on hyvä kysymys. Oho aika moni varmasti ja on itsekin opiskellut siinä vaiheessa laulua, kun sanottiin, että joo, kyllä niin kuin äänenavaus on aina, aina hyvä tehdä. Ja Complete Vocal taas on sitä mieltä, että toki, jos siitä on sulla apua, niin tee ihmeessä. Mutta sinänsä semmoinen niin itsessään vanha-aikainen aukasu ei ole tarpeellista. Ja tarpeellisemmaksi koen ehkä itsekin tai koen nykyään sen, että, että sun täytyy saada sun kroppa liikenteeseen. Eli se on tärkeämpi, että sun niinku keho on sen, sen olon, että nyt se jaksaa alkaa tekemään sitä fyysistä työtä, mitä se laulaminen vaatii. Voiko siihen jotenkin valmistautua, heittää voltteja tai käydä pikku lenkillä Tai? Kyllä, itse vaikka kyllä mielellään ennen, ennen keikkoja esimerkiksi käyn lenkillä, että se on semmoinen kehoa vähän niin kuin avaava ja sillä tavalla, että saa niinku semmoisen, hyvän, hyvän, olon sinne kroppaan. No, no vielä, jos, jos, larpataan hypoteettisen henkilön laulutunti, niin, ja kuvitellaan, että tämä on nyt semmoinen opetus, että sillä on se piano siellä. Ja sitten, onko sellaisen laulutuntia olemassa, jossa lauletaan niitä Dore, Mi, Fa, sola tyyppisiä juttuja? Kyllä, niitäkin varmasti on. Niitäkin laulutunteja, joissa lauletaan, lauletaan semmoisia sen tyyppisiä asioita. No minkälaisia muunlaisia laulu, meneekö se sillä, että tämä, tämä, hypoteettinen tyyppi laulaa jotakin, ja lauluopettaja sanoo kuuntelee, ja sanoo, että, voisi nostaa leukaa vähän. Tai sitten kuvittele olevasi Espanjan rannikolla juomassa viiniä. Minkälaisia asioita siellä, minkälaista se kommunikaatio voi olla? No se voi olla just tuommoista niin kuin, niin kuvailit, mutta sitten, sitten, se, mitä niin kun ainakin itse myös Complete Vocal on, on nimenomaan pedagoginen metodi, joka, joka on niin kuin antanut mulle välineitä ää, ja, ja nimenomaan painottaa sitä, että että erilaiset oppijat otettaisiin huomioon. Eli jos sulle auttaa se Excel-taulukko, niin me voidaan katsoa sitä, että sä näet sen vähän niin kuin mm. visuaalisesti, että mitä siinä oikein, mitä tässä, miten me piirretään sulle joku, mm. mikä sulla käy niin kuin järkeen. Ää, joku toinen voi olla taas semmoinen, että on hyvin kinesteettinen ja tuntee jollakinlainen asiat, mitä siellä tapahtuu. Eli silloin käytetään, käytetään enempistä taas niitä metodeja. Tai, tai sitten joku hyvin auditiivinen, eli jos mä laulan jonkun asian, niin toistaa helposti sen itse. Eli niinku kaikki oppiatyypit siellä kyllä otetaan huomioon, että se metodi, mitä itse käytän, niin pohjautuu kyllä nimenomaan siihen. No niin, eli, eli yhteenvetona melkein kaikilla on, on toivoa päätyä hyväksi laulajaksi. Tärkeää on se, että se tuntuu hyvältä. Ja keinoja ja opettajia ja oppilaita on hyvin monenlaista. Eli jos jollakin on se, on se unelma siellä, niin ainakin minä voin suositella, että Jukka, ajaa takaa sitä virvatulta. Mutta se, se, vielä se kysymys, se kaikista tärkein kysymys. Miksi kuorlaulussa? laulajat aukovat suutansa niin paljon. Puhutko nyt minkälaisesta kuoralaulusta? Semmoisesta, mitä näkee, semmoista hyvin perinteistä kuvitella, että ollaan vaikka... Linnanjuhlat? Vaikka, vaikka joo, linnanjuhlissa lauletaan jotenkin, en mä tiedä, vaikka Finland, mikä Finlandia hyvin. Lauletaan sitä, että seisotaan asennossa ja sitten ka kaikki aivan hirveästi, luonnottoman paljon aukoo suutansa. Hirvittävän laaja kysymys. Tähän niin kuin... No, seuraava tuntikäytäntö. <tum> tuota, syitähän voi olla monia. Syitä voi olla siis se, että sillä, todennäköisesti sillä, että me avutaan suuta, niin haetaan tietynlaista, myös sinne ääntäväylään tietynlaisia asetuksia. Sitten voi toisaalta olla, että, että se on meillä semmoinen, aika monesti jos me puhutaan tämmöistä meidän tämmöistä länsimaisesta perinteisestä kuorosta, niin se pohjautuu aika paljon myös ehkä siihen niin klassiseen äänen käyttöön, klassiseen ääniihanteeseen nimenomaan. Sama, samalla laillahan me käytetään ääntä, mutta, mutta klassisessa se ääni ihanne on vaan erilainen kuin sitten taas ehkä jossakin rytmimusan krunge osastossa Eli se ääni ihanne vaan on erilainen. aukastaan suuta varmasti sen takia, no tähän täytyy sanoa pointtina, että ehkä me suomalaiset monesti myös Aukastaan suuta liian vähän. Eli siellä niin ihan konkreettisesti monestikin voi olla, että meidän pitäisi aukasta suuta vähän enemmän, mm. jotta me oltaisiin siellä, niin päästäisiin tekemään kaikki mahdollisimman hyvin. Tällainen niin pikainen analyysi siitä. Mutta todennäköisemmin siellä kuorolaudussa haetaan sitä tietynlaista, ää, tietynlaista niin kun, ää, kauneusihannetta ja myös sitä osittain sitä, että miten, miten helpotetaan sitä äänen äänen tuottamista. Ja voi sanoa, että se varmaan osalla toimii ihan täydellisesti sille, että ne aukaisee suutansa tosi paljon. Mutta sitten taas jollakin muulla se ei tapahdu ihan just sillä optimaalisella tavalla ja se onkin sitten vähän ongelmissa. Mm. No niin, tämä oli hieno, hy hyvä vastaus. Minä, m, sieluni sai rauhan tästä. <laughs> ja m, sieluni sai rauhan myös koko tästä jaksosta. Mm. Hi hi hienoa, mahtavaa. Onko jotain, mitä me ei käsitelty, mitä olisit ehdottomasti halunnut kertoa? Me on puhuttu niin paljon, mutta silti kuitenkin niin vähän. Niin, eli tästä voi jatkaa. Ja jos äh, Mari-Annelin kanssa haluaa jatkaa, niin Instagramista löytyy, että Mari-Anneli Sarkkinen, eikö näin? Kyllä. Vain. Siellä voi vaikka vaikka ykseriä laittaa tai lähteä seuraamaan tai, tai muuta. Yes. Ja sieltä voi myös niitä, jos sattuu olemaan tällainen serenaadi-ihminen, niin varmaan voi, voi sitä kysellä <sum> sitten vähän lisätietoa. Tai myös sitä korulaulua, mistä tahansa. Ja meille myös saa laittaa, että kertojan aani. Loistava, mahtava, hieno jakso. Mielenkiintoisia asioita, mielenkiintoisia ihmisiä. Laulun lahjaa, traumoja, toivoa. Kaikkia hyviä asioita. Mahtavaa. Kiitos sinulle. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos vierailusta. Kiitos. Ja ei muuta kuin ensi jaksoon.